se oli varmaan näin jälkikäteen kun ajatellen niin hyvin pitkälle se meidän opettajakuntamme ansiota. Että kun eka porukka kun oli, niin varmastihan se oli opettajakunnalle itse asiassa tiukempi paikka kuin meille oppilaille. Jotenkin se välittyi se semmoinen, että kyllä tämä tästä. Mutta kun tehdään ehkä vähän, niin tehdään tosissaan, mutta löysin ranteen, niin kyllä teistäkin kaikista ylioppilaita tulee. Ja heistä tulee lukio-opettajia, päteviä, jotka pystyvät tuottamaan uusia ylioppilaita, ohjaamaan uutta sukupolvea. Kun naapuriluokalla, etenkään meiltä, me oltiin toinen B, joka oli aina se fiksumpi luokka, niin tuohon kakkosluokkaan tuli, en nyt itse sanoa nimeä, sellainen pitkä, erittäin taitava ruotsin opettaja jälleen kerran ja kysyi, että suomeksi kai, että miksi, mitä on miksi ruotsiksi. Sitten kukaan ilmeisesti osannut ja seuraava välitunti meni siihen, että kaikki kirjoittivat liidulla joka paikka, siis kattoon, seiniin, ikkunaveroihin, lattiaan, varför. Ja rehtori, jonka nimen nyt mainitsen, niin kyllä syystä niin hermostui tästä, koska hän tuli sitten pitämään suomen tuntia tai äidinkielituntia sen jälkeen. En mä sano, että se oli tyypillistä, mutta siellä oli tällaisia opettajapersoonia kyllä aika viljalti. Siis kansainvälistyminen on todella kaksisuuntainen prosessi. Ja sen takia tämä lukion motto on aivan loistava. Siis vahvana vastuullisena suomalaisena avoimin mielin maailma. Ja siinä on tämä avoin mieli vielä, joka on aivan keskeinen. Siis täytyy ymmärtää, täytyy sallia, täytyy pyrkiä ymmärtämään muita yhteisöitä, muita kulttuureita ja vain sillä tavalla voi oikeasti kansainvälistä. Kuitenkin siten, että oma identiteetti, oma minuus, oma annettava säilyy. Meillä oli sillä lailla hassu ikäluokka, että muistaakseni meitä yli 3 luokkaa aloitti samaan aikaan lukion, mutta tyttöjä oli niin paljon enemmän, että mä jouduin sitten tyttöluokkaan. Mä sanon jouduin, koska mä en usko, että se on ihan niin kuin välttämättä tervettä, mutta toisaalta oli hirveän rauhallista opiskella siinä luokassa. Mä muistan sen niin kuin hirveän semmoisena positiivisena ja kannustavana ja kauhean fiksua oli kaikki ja opettajat oli kivoja että semmoisen niin kuin varman lähdön ja turvallisen, hyvän itsetunnon ja jotenkin niin kuin ne osas niin kuin nuoria ihmisiä sillä lailla viedä eteenpäin. Että mä ainakin luotin ihan hirveästi itteeni, kun mä lähdin Helsinkiin, että kyllä mä pärjään. Eikä mitään, että sinne vaan pääsykokoisia ja totta kai mä pääsen läpi ja sinne mentiin ja hyvin pärjättiin. Ja sitten myöskin se, että varmasti hyvää opiskelutekniikkaa, koska yliopistossa oli tosi helppo olla ja helppo sopeutua siihen luentojen kuunteluun ja muistiinpanojen tekemiseen ja kokonaisuuksien käsittämiseen. Varmasti se tuli sieltä. Opettajille mä haluaisin antaa semmoisen evästyksen, että se ylimmäinen päämäärä pitäisi olla, että tuotetaan tasapainoisia onnellisia ihmisiä. Eli nykyään mun mielestä niin kuin menestys ei ole enää samanlaista kuin ennen, että työuratkin on muuttunut ja ei välttämättä niin kuin taivas ei aukene, jos sä pääset yliopistoon, jos sä kouluttaudut sieltä sitten kortistoon tai muuta, että joku ammattikorkeakoulu tai jopa ammattikoulu, niin voi olla ihan yhtä hyvä valinta ja sille, että jotenkin se ihmisten niin kuin psyykkinen hyvinvointi ja semmoinen elämänhallinta ja just se itsetunto ja muu, että semmoiset asiat olisi. Totta kai oppeja täytyy antaa ja opiskella täytyy kovasti ja noin, mutta että siellä olisi semmoinen isompi ajatus taustalla, niin se olisi hyvä. No kokonaisuudessaan 3 vuotta Haukiputaan lukiossa oli antoista aikaa. Opiskeltiin kyllä tehokkaasti, mutta kyllä silloin tehtiin paljon muutakin. Mä olin itse oppilaskunnan hallituksessa mukana ja järjestettiin monenlaisia tempauksia, Halloween-bileitä ja sitten myöskin pidettiin kanttiinia, kioskeja ja kaikenlaista opiskeluun liittyviä tapahtumia järjestettiin ja ne oli tosi mukavia. Kyllä se sosiaalisuus kaikkinensa siitä on jäänyt mieleen, että mukavia kavereita, ystäviä on edelleenkin lukiovuosista. Aika vahvoina muistoina on monet opettajat ja heidän niin kuin persoona, joka näkyy siinä opetuksessa.
ketään nimeltä mainitsematta, niin nämä henkilöt on oikeastaan aina olleet innoittavana tekijöinä niin kirjoittamaan kuin sit politiikan tekemiseen kuin myöskin liikuntaan, joka on myöskin mukavaa puuhastelua. No mä itse toivon, että Haukiputaalla se me-henki säilyy, se sosiaalisuus säilyy siinä raskaankin opiskelun välissä mukana ja myöskin on ymmärtänyt entistä enemmän Haukiputaan lukiossa myöskin kansainvälisyys on tullut mukaan sitä opiskelua ja siitä on tosi iloinen. Toivon, että kansainvälisyys on sellainen juttu, mihin nuoret panostaa ja myöskin kielten opiskeluun, jonka on itse huomannut työelämässä sen tärkeyden. Kyllähän kaikkia opiskelun ja urheilun yhdistäminen niin on vaativa tehtävä nuorelle urheilijalle ja kyllä niin monesti pitkiä leirimatkoja ja tästä toisinaan joutuu olemaan koulusta poiskin sitten ja kyllä niin Aulistin opettajat kuitenkin tuki sitä, että sain korvaavia tehtäviä ja vapaata urheilureissuille ja matkoille ja oli oppilaskunnan toiminnassa mukana ja toimin muutaman vuoden oppilaskunnan puheenjohtajana ja lukiosta tarttui vaimokin mukaan elämään ja vaimo toimi silloin oppilaskunnan sihteerinä ja sen myötä osat on kyllä vaihtuneet. Kyllä vaimo on enemmän puheenjohtaja meillä. Haukiputaan lukio on aika hauska koulu, aika kiva koulu. Mä tulen Belgiasta, aivan iso koulu. Meillä on 1500 ihmiset ja täällä on vain sitten 300 opiskelijaa. Ja tämä on tosi kiva olla niin pieni ryhmä ja kaikki tunne kaikille ja opettajat tunnevat kaikki opiskelijat. Ja se on aika hyvä ilmapiiri täällä koulussa. Kun mä ensin saapuin täällä koulussa, opettajat olivat ihan kiva. He puhuvat aina minulle, mutta opiskelijat eivät puhu, koska ne osaavat puhua hyvää englantia, mutta ne eivät halua puhua englantia. Sitten koska mä en tiesin vielä suomenkielisenä. He eivät puhu ja minä en puhui. Sitten se oli aika vaikea. Mutta sitten kun ne tiesivät, että mä puhuin vähän suomea, ne alkavat puhua minulle. Ja sitten tämä on aika hauskaa. Hyvää syntymäpäivää ja onnea uuteen lukioon. Mullakin siis kieliä on opiskelua toki, koska mulla on kaksikielinen tausta, kun mä oon Ruotsissa viettänyt lapsuuteni ja mä olin 13, kun muutettiin Haukiputaalle ja tuli yläasteelle. Ja voidaan näin sanoa, että se yläasteaika ei ollut niin kivaa. Mutta siinä vaiheessa sitten kun lukio alkoi, niin oksat pois niin saman tien niin muutaman viikon sisällä, niin musta tuli niin haukiputaalainen siinä vaiheessa ja varmaan niin ihan sen oikeastaan niiden vuosien ansiosta niin edelleenkin olen haukiputaalainen. Että ei ainoastaan kenties bänditouhu, mikä meillä siinä syntyi, eikä ainoastaan kenties sitten niin parisuhde, joka syttyi silloin lukioaikana, mutta myöskin niin muuten, niin kyllä se niin Haukiputaan lukio on niin mulle niin se, mikä on Haukiputaassa sillä niin kaikista lähimpänä ollut sydäntä. Se tunnelma, mikä niin oli siellä koulussa ja meidän syntyneessä ystäväpiirissä, niin se oli niin välitön ja spontaani ja mahtava, että tavallaan annettiin siihen niin koulun puolesta mahdollisuudet, mutta sitten niin myöskin se, että se koulu oli sitten niin kouluna niin riittävän vaativa, mutta myöskin niin armelias, että annettiin nuorille ihmisille semmoiset ihan niin kehittymisen mahdollisuudet niin 100% kun siihen aikaan saattoi ylipäätänsä saada, kun 80-luvulla, kenties 80-luvun niin puoleen väliin tultaessa, niin ei se välttämättä niin ollut maailman positiivisinta aikaa.
kun itse oltiin lukio-ekaluokalla ja oltiin aloittamassa bänditouhua ja soittelemista. Ja käytiin rehtori Heikki Seppälältä sitten kysymässä, että olisiko meidän mahdollista harjoitella niin koulun tiloissa. Ja hetken mietittyä, niin rehtori Seppälä sitten antoi meille avaimet ja että olkaa hyvä, että tuo fysiikan luokan varasto, että siellä voitte olla niin kuin, ja harjoitella ja niin poispäin. Ja meillä oli siis pääsy koulun tiloihin kello ympäri, vuoden ympäri. Ja jälkikäteen on sitten niin kuullut, että siitä oli käyty äänekästäkin keskustelua, että oli ollut eriäviäkin mielipiteitä, mikä ymmärrän niin entisen opettajana tosi hyvin, että eikä noille nuorille sekopäille voi nyt näitä avaimia antaa. Varmaan sieltä on saanut jotenkin semmoinen, kun siellä tulee just bänditoimintaa ja muutakin liittyen, niin sitten kun siinä luotettiin opiskelijoihin ja annettiin vaikka tiloja käyttöön ja sai tehdä juttuja. Ja kyllähän se kannustavuutta on sillä että ei ainakaan kielletä, vaan nimenomaan, että no jos teillä on tuommoinen idea, niin tehkää sitten, että näitä resursseja, vaikka ne on välttämättä aina kauhean isoja ne resurssit, niitä saa kuitenkin käyttää. Ja sitten ainakin itsestä tuntuu, että kyllä sitä vastuullisuuttakin on tullut silloin opittua siitäkin, että kun sitä vastuuta on kerran annettu, että eihän sitä muuten voi oppia. Kaikenlaista tapahtunut, että bändi perustettiin vähän leikkimielisesti silloin ja sitä tuli sitten myöhemmin ikään kuin elämäuraa siitä bändistä, joka silloin on perustettu justiinsa. Ja toisaalta sitten olen kouluttautunut videoalan ohjaajaksi ja sitten niitä videohommia silloin ruvettiin kanssa tekemään silloin lukioaikoina justiinsa. Ja sitten oikeastaan ne kaverit, kehen silloin kun lukio ykkösellä oikeastaan tutustui, niin kuin ne tyypit, niin ne on vieläkin niin sitten ystäviä. Se on sillä lailla, sitten ei ole enää muuttunut kuviot sillä lailla, että olisi häipynyt kokonaan piireistä pois. Ja kyllä se mun mielestä oli sillä aika hauska, että siellä oli vähän eri, Martinniemestä, Martinniemen työläiskylää ja sitten taas kellolaiset on ökyjä sieltä päin katsottuna ja sitten näin, niin se oli kumminkin vähän eri ilmapiiristä olevia, erilaisista perheistä olevaa porukkaa, niin oli se kuitenkin, ei siinä ollut mun mielestä semmoista karsastusta. Siellä jos missä oli hyvät bileet, niin kaikki, jotka tykkäsivät hyvistä bileistä, niin meni niihin bileisiin sitten riippumatta, että kenen bileet ne sitten oli. Se oli oikeastaan just se, ehkä just, että ei välitetty, niin kuin Haukiputtaalla joskus 70-luvulla on vielä ollut se, että toiset on vasemmistolaisia ja toiset on oikeistolaisia. Se jako oli. Muistan ihan nuorena, kun pelasin jalkapalloa, niin mä pelasin heitossa ja sitten heito ja veikkojen välillä oli kauhea. Sitten vielä kellolaiset erikseen. Niin ei sitä lukiossa jotenkin se sukupolvi, joka silloin oli lukiossa, niin oli päässyt siitä jo yli jotenkin. Että oikeastaan sitä lukiosta jäänyt mieleen, että tehtiin ruotsinkielinen elokuva. Se oli ehkä semmoinen porukalla touhuaminen oli enemmän sitä juttua silloin lukioaikoina. Että oli se mitä tahansa, mitä tehtiin loppujen lopuksi sitten. Niin se oli siis osasta, että oli se sitten soittamista ja sittenhän oli näytelmäpiirit ja jopa tämmöiset ja sitten nuo kirjoittamishommat. Tässä kaikki oli osa semmoista laajempaa, että ihan silloin mikä oli jumalattoman fiksua varmaan sen ikäisen, että teki kaiken näköistä vähän, että olisiko musta kirjoittajaksi, olisiko musta säveltäjäksi, olisiko musta näyttelijäksi, että kaikkia kokeiltiin ja kaikki oli siinä mielessä ok ja kannustusta riittää. Itse asiassa, jos ajattelee sitä tilannetta, kun mä pyrin lääketieteelliseen, niin mä lukioaikana opiskelin sekä biologiaa, fysiikkaa, kemiaa että psykologiaa. Eli mulla oli periaatteessa kaikki tenttiaineet valmiiksi opiskeltuna. Enkä tarvinnut kyllä mitään valmennuskursseja enkä lisäkoulutuksia koulun jälkeen, että ihan niillä koulun antamilla tiedoilla mä lääketieteelliseen tiedekuntaan pyrin ja tosiaan myös rehtorin suureksi hämmästykseksi pääsin. Et jos ajattelee tätä päivää, kuinka paljon lukioita ja muita vertaillaan, niin Haukiputaan lukio antoi mulle kyllä ainakin täydet valmiudet tähän virkauraan, minkä mä oon tehnyt ja joka nyt ei ole suinkaan vielä edes loppunut. Lukio opetti ainakin meidät jollakin lailla hyväksymään hyvin erilaiset tavat ajatella, hyvin erilaiset tavat tehdä asioita. Et oikeastaan jos ajattelee tätä päivää, niin silloinen Haukiputaan lukion henki opetti ottamaan toiset huomioon. Ja se olisi varmaan semmoinen
terveinen, minkä tänä päivänäkin voisi antaa niin opettajille kuin oppilaillekin, että tässä maailmassa eteenpäin meneminen onnistuu sittenkin paremmin, kun ottaa muut ihmiset myös huomioon, eikä pelkästään ihan oman itsen keskiöstä yritä tätä maailmaa muuttaa ja muokata. Sen ylioppilaiden määrä oli siihen aikaan huomattavasti pienempi, mitä nyt, vain 10% vuosiluokasta kävi ylioppilaaksi ja siitä muodostui hyvin tiivis yhteisö. No, erikoisesti minulla tulee mieleen meidän historian ja yhteiskunta-aineiden opettaja Elli Liukkonen, joka on varmaan vaikuttanut minun opiskelijavalintaani sillä tavalla, että lähdin Helsinkiin, sen aikaiseen Eurooppaan opiskelemaan juridiikkaa. Henkilökohtaisesti koen, että se meidän ikäluokalle nykyinen Eurooppa oli Helsinki vastaavalla tavalla, mitä nykyopiskelijat liikkuvat ympäri Eurooppaa ja muita maan-osia. Yleisesti on jäänyt mieleen, että sen aikainen Haukiputaan lukio oli hyvin turvallinen oppilaitos ja antoi sillä tavalla hyvän pohjan jatko-opiskeluihin. Mä olin 10-vuotias, kun me muutettiin tänne Ouluun. Mutta mun isä oli käynyt Haukiputaan lukion ja molemmat isosiskot oli käynyt Haukiputaan lukion. Ja mulla oli paljon hyviä ystäviä Haukiputaalta. Ja halusin käydä sitten 20 kilometrin koulumatkassa huolimatta. Halusin kulkea Oulun Pyykkösjärveltä Haukiputaan lukiossa, milloin pyörällä polkien ja milloin bussilla. Mä koin, että siellä oli semmoinen hyvin välitön ja ystävällinen ilmapiiri ja välit myöskin niinkö opettajien ja oppilaiden kesken oli hyvin lämpimät. Tämä oli yksi syy sitten, että miksi halusin kulkea siellä Haukiputaalla opiskelemassa. Mulle taas oli, niin kuin isä tuossa aikaisemmin mainitsi, niin selvä asia, että mennään Haukiputaan lukioon. Ja ammatinvalintakin oli jo tehty ja tuntui mukavalta, että oli semmoinen turvallinen ja tuttu paikka siinä yläastetta vastapäätä, missä sitten jatkettiin. Ja kun ammatinvalinta oli tehty, niin sieltä löytyi sitten hyvin sitä tukevia aineita ja hyviä opettajia. Kovasti muistellut tämän biologian ja psykologian opintoja, jotka on antaneet valmiuksia jatko-opiskeluihin. Olen usein muistellut Koivistoisen Esää, kuinka hän meille opetti genetiikkaa, mistä oli hyvin innostunut ja hyvin yksityiskohtaisesti opetti meille banaanikärpästen risteytystä. Ja sitten erityisesti muistan, kun hän opetti meille meijoosia ja mitoosia ja kuinka hän sen hyvin demonstroi noilla piirtoheittimen johdoilla, että miten se meijoosi ja mitoosi tapahtuu. Että niistä opettajista, sama opettaja, joka mulla oli biologiassa, niin oli myöskin mun siskolla opettajan, että heistä alkoi muodostumaan semmoisia legendoja Haukiputaalla, kun he olivat siellä opettaneet useampia kymmeniä vuosia. Meillä oli myöskin sama englannin kielen opettaja isäni kanssa ja mä haluan kyllä kannustaa opiskelemaan kieliä, että se on ainakin mulle antanut sen mahdollisuuden lähteä opiskelemaan tuonne Lontooseen ja ulkomaille yleensä, että olen myöskin vaihto-oppilaana Hollannissa. Tämän tuttuuden ja turvallisuuden lisäksi niin minusta mukavaa oli myös siellä koulussa semmoinen huumori, että niin kuin jotenkin se oli hauskaa, vaikka päntättikin kovasti niin välillä vähän tylsiäkin asioita. Ja sitten semmoinen, että niin kuin opettajat oli ihania persoonia, niin siellä sai myös opiskelijat olla jokainen omanlaisia, että tuntui, että sopii sinne joukkoon, mikä on minusta hirmu tärkeää, että sitten maailmalle on semmoinen vahvuus itseessä ja juuret, että sitten uskaltaa mennä omana ittenä valloittamaan tätä maailmaa ja omaa tulevaisuutta tekemään. Päällimmäisenä mulla on vaan jäänyt mieleen se hyvä yhteishenki siellä ja miten mulla oli kaikki kaverit kävi saman lukion ja se oli vaan hauskaa aikaa. Mä vähän aikaa mietin, että mä olisin lähtenyt Ouluun, mutta kyllä se oli se kans aika semmoinen luonnollinen vaihtoehto, kaikki muutkin on tässä sanonut, koko perhe käynyt sen lukion, niin kyllä sinne vaan jotenkin ohjautui sitten. Entäs Vilma?
No niin, mut pakotettiin vaan sinne lukioon, että just kun koko mun perhe on silleen käynyt sen lukio. Mutta ei mua sitten loppujen lopuksi enää yhtään kaduttanut se päätös, että kun mulla oli tosi paljon kavereita siellä. Ja se on tosi lähellä mun kotia se lukio, että sinne on niin kuin helppo päästä. Kyllähän Vilma halusi tosi paljon mennä kaupunkiin kanssa, mutta me vähän kyllä painostettiin tosi paljon omista kokemuksista, miten mukava siellä on. Ja just miten hyvä henki siellä on. No mulla mä itse opiskelen Lontoossa ja mulla on aina ollut semmoinen, että mä oon halunnut lähteä maailmalle, niin mä koin, että se oli tosi semmoinen kannustava ympäristö, sillä siellä on tosi paljon kaikkea kansainvälistä toimintakonkurssit ja kaikkia opiskelijavaihtoja ja semmoisia, niin mä kyllä koin, että varsinkin kaikki opettajat oli tosi kannustavia ja sille tykkäsin kyllä. Kun siellä oli semmoinen harrastushuone, missä oli piano ja hän soitti siellä Eric Claptonin You Look Wonderful Tonight, niin se oli se hetki, kun mä rakastuin mun tulevan mieheen. Yksi tärkeä oppi maailmalla pärjäämisen saatiin myös rakkaalta rehtoriltamme Heikki Seppälältä, eli kättelemisen taito. Ei lepsuja käsiä ja katse silmiin. Tiukka puristus. Paljon onnea 50-vuotiaalle Haukiputaan lukiolle! Lukiossa matematiikan opettajaksi tuli Heikki Seppälä, joka toi mukanaan aivan niin kuin uuden semmoisen oppimisen vapaa ilmapiiri, jolloin niin kuin ensimmäistä kertaa niin kuin aidosti ja jäännöksettä niin kuin tuli käsitys, että opettaja ja oppilas on samalla puolella. Meillä kummankin etu oli, että me opittiin. Ja tuli semmoinen niin kuin yhteisessä veneessä olemisen tuntu. Ja silloin kun me soudettiin sitä venettä, niin se meni kyllä lujaa se vene. Tämä lukio oli semmoista aikaa minulle, jolloin niin sitä niin kuin tietoa tyrkytettiin enempi kuin päähän mahtui. Tavoitteena ja yleisenä käsityksenä oli se, että tuli tämmöisiä tiedon pilareita ja tolppia, joiden varaan niin kuin tulevaisuuden voi rakentaa ja pitää rakentaa. Mutta sitten kun huomasi, että pää on rajoitettu kyvyltään, niin sitten jäi niitä tolppien väliin jää isoja aukkoja, tietämättömyyden aukkoja, jotka niin kuin pelotti kovastikin, että miten nusta selviää. No sitten tämä asia merkitti minulle sitten myöhemmässä työurassa niin paljon, että mun työura on 30 vuotta valmistin paperikoneiden käyntiin ottamista, jossa niin kuin jatkuvasti joutui tämmöisen niin kuin prototyyppikoneen niin kuin eteen ja jossa niin kuin oli enempi tietämättömyyttä kuin tietoa, koska aina oli uutta ja uutta ja uutta. Ja silloin joutui olemaan yksin tämmöisen tietämättömyyden edessä. Ja silloin ei voinut enää pelätä. Tai jos aikoi selviytyä, niin ei ollut varaa pelätä. Että tältä koulusta nyt jäi semmoinen joko sen huteran pään takia tai opetushengen ja takia semmoinen kyky selviytyä isojen haasteiden edessä, joihin ei ole niin kuin annettu työkaluja eikä värkkejä. Meillä oli tällä silloin ainakin hyvä henki oppilaiden kesken. Musta oli mukava tulla lukioon. Oli sellainen olo, että kun ylittää tuosta ton pihan, niin nyt ollaan aikuisia, tai ollaan aikuisempia. Että. Mulla on täällä itse asiassa, niin mä oon ottanut mukaan tällaisen mun lukioaikaisen opintokirjan. Ja en mä ihan muista, että mä oon näin huono oppilas, että kun mä katsoin täältä näitä kurssia, niin mulla oli täällä 8 nelosta. Jotka mä oon kaikki yrittänyt käydä uusimmassa, mutta 6 mä oon saanut nostettua. Onhan se nyt ihan älyttömän tärkeää, jos aikoo jollekin tietylle alalle, että lukion päästötodistuksella, mutta mä nyt oon sattunut ajautumaan semmoiselle alalle, että sillä ei ollut mitään merkitystä, mutta toisaalta lukio antoi mulle ne valmiudet myös, koska se oli itse opiskelua, toisin kuin yläasteella, missä kaikki pakotettiin.
niin sellainen, että olin mä 3 vuotta vanhempi kuin se, että mä olisin 15-vuotiaana lähtenyt kuin 18-vuotiaana. Ja siinä mielessä mullehan oli lukio varmasti helpompi kuin sulle, koska aina kun piti pitää esitelmiä tai jotain muuta, niin se oli tehnyt jo 2 vuotta aikaisemmin. Niin mun ei tarvitse kuin vähän muokata niitä, niin mulla oli esitelmät valmiina. Niin, ja sitten kun ne ei ollut edellisvuodelta, niin ne kuitenkin... Niin, nimenomaan. Niin. Et se oli siinä mielessä haastavaa aikaa myös muokata niitä sun esitelmiä, koska ne oli aika perustavanlaatuisia. Eli sun luovuus ja silloin... Nimenomaan, niin. Joo, siitä se idea sitten lähti. Mä keräsin sellaisen 8 hengen porukan, ja me pystytettiin 2 telttaa päällekkäin tuonne kunnantalon viereen. Sitten me hankittiin hirveästi sponsoreita ja me tehtiin telttasanomisen maailman ennätys. Me saadottiin 5 vuorokautta ja 1 minuutti. Ja me haastettiin yrityksiä 300 markkaa, yksityiset 100 markkaa sai tulla saunomaan ja me kerättiin yli 10 000 markkaa Arvo- ja Lea Ylppö-säätiöllä, mistä mulla ededelleen hyvin. Niin ne oli teidän kanssa siellä saunomassa. Niin. No ei ollut, mä sain Arvo Ylpöltä sitten henkilökohtaisesti Ei mitään. En mä nyt Arvo Ylppö tarkoita, että se on ängenyt teidän kanssa baseen. Ei, kun mä mietin, että ne on tullut siis ne yritykset. Ne tuli joo, kyllä. Sitten mä muistan lukiosta sen, että me tehtiin hirveästi elokuvia, lyhyt elokuvia. Hei, niin tehtiin, mutta ne taisi tulla niinku kuvistun. Ne liittyi kuvaamataitoon. Niin liittyi mun mielestä, joo, niin tehtiin. Mekin tehtiin joku. Silloin oli mikä se oli? Dempsey ja Makepeace, mikä se oli? Taistelupari, niin meillä oli Tempsonen ja Mekaperä, kun me esitettiin niitä. Ja me tehtiin sellainen elokuva kuin Rikos ei kannata. Ja kyllä mulle yksi haaveammatti silloin lukioaikaan oli liikunnan opettaja. Ja se johtuu puhtaasti siitä, koska meillä oli niin mahtava liikunnan opettaja. Kiitos Timo Junttila. Timo kannusti meitä ihan hirveästi liikkumaan ja mä muistan, että käytiin esimerkiksi uimahallissa ja harjoiteltiin niinku uimahyppyjä ja sitten me pelattiin hirveästi tennistä ja keiluttiin ja se oli hirveän monipuolista. Mä luulen, että sitä kautta myöskin ehkä kenties tähän nykyiseen ammattiin on syntynyt se kipinä, koska mä muistan kaikista elävimmin nimenomaan liikuntatunnit, kuvaamotaidotunnit ja äidinkielen tunnit. Ja tuntui, että kun ne oli kaikki on semmoisia niinku oppiaineita, missä pääsee tavallaan tekemään niin sanottua käsityöammattia. Tiedätkö sillä, että pääsee omalla kropalla tavallaan tekemään, plus sitten omalla ajatuksella. Niin mä luulen, että se on myös vaikuttanut tähän nykyisen ammatin valintaan, koska tämäkin, mitä me nyt tehdään, niin se on ihan puhtaasti käsityöammatti. Mun mielestä lukiossa on hirveän tärkeää se, että niin kuin tietysti kaikkialla muuallakin, että uskoo siihen, mitä tekee. Et niin kuin meidän ammatissa sanotaan, että mieluummin 120 pöpelikköä kuin 60 ojaa. Että uskaltaa myös ottaa riskejä ja uskaltaa... Niin, tai 60 keskellä tietä, kun satasella. Että se keskitien kulkeminen, ainakin meidän ammatissa, niin se vie vaan keskinkertaisuuteen. Niin, mutta vähän sama neuvo, mitä teatterikorkeakoulussa annetaan, että pitää uskaltaa epäonnistua. Pitää antaa itselleen se mahdollisuus, että niin, tässä ei saa olla liian ankara itselleen. Niin, nimenomaan. Niin, kyllä. Parhaimmat onnittelut 50 vuotta täyttävälle Haukiputaan lukiolle.